Hei. Niin. Sä tiedät, miten biisi tehdään. No ei. Mut kerro. Ensiksi sävelletään. Sävelletään. Joo. Sitten sovitetaan. Sovitetaan. Joo. Okei. Sitten siihen tulee bändi. Bändi. Veivaa. Kyllä. Okei. Ja viimeisenä tulee laulaja, Laulaja. joka vetää korkealta ja kovaa! Niin, että jos siihen joku rupeaa sitten säveltämään omiaan, niin sen kyllä huomaa. No just niin. Se on vähän niin kuin rakentamisessakin. Et jos siellä joku sekoilee, sählää, sohlaa, niin kaikki menee ihan plörinäksi. Reisille. Kyllä. Mutta yhteispelillä siitä selvitään.